ääretön ja pohjaton, meitä jokaista kohti. Herra, auta meitä nyt avautumaan sydän, koko olemus, korvat ja silmät sinulle. Herra, me kiitämme sinua siitä armosta, että me saamme olla sinun kansaasi, vaeltaa sinun päämääräsi kohti, olla sinun suojeluksessasi. Lähetä nytkin enkelit meitä suojaamaan. Aamen. Minä en kyllä koskaan ole kertonut Jaakko Heinoselle, että tämä on minun monivuotinen saarnavirteni, mutta sopivaan paikkaan se vaan osui. Ja sitten, kun tarkastin näitä Mikkelin päivän tekstejä, niin aivan viimeisenä täällä on vanhassa testamentista ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta 28 kertomus Jaakobista. Ja näin me ajattelinkin sitten, että me viivyttäisiin vähän tämän ihmeellisen patriarkan historiassa tänä iltana. Luemme ensin tämän tekstin ja katsotaan sitten. Niin Jaakob lähti Berseebasta mennäkseen Harraniin. Hän osui erääseen paikkaan, johon yöpyi, sillä aurinko oli laskenut. Hän otti sen paikan kivistä yhden, pani sen päänsä alaiseksi ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Niin hän näki unta ja katso maan päälle asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen. Ja katso, Jumalan enkelit kulkivat niitä myöten ylös ja alas. Ja katso, Herra seisoi hänen edessään ja sanoi, minä olen Herra, sinun isäsi Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Ja sinun jälkeläistesi paljous on oleva kuin maan tomu. Ja sinä leviät länteen ja itään, pohjoiseen ja etelään. Ja sinussa ja sinun siemenessä tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Ja katso, minä olen sinun kanssasi ja varjelen sinua, missä ikinä kuljet. Ja saatan sinut takaisin tähän maahan, sillä minä en jätä sinua ennen kuin olen toteuttanut sen, minkä minä olen sinulle puhunut. Silloin Jaakob heräsi unestansa ja sanoi, Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä sitä tiennyt. Ja pelko valtasi hänet ja hän sanoi, kuinka peljättävä onkaan tämä paikka. Tässä on varmasti Jumalan huone ja taivaan portti. Mutta tarkastellaanpas vähän Raamattua, mitä on tapahtunut ennen kuin tähän tilanteeseen tullaan. Muistamme kai, että tähän perheeseen oli syntynyt kaksi poikaa samanaikaisesti, Jaakob ja Esau. Ja muistamme myöskin, että Esau oli tuo vanhempi poika, tosin vain ehkä muutaman minuutin tai puolisen tunnin jotain sellaista. Mutta siitä huolimatta Israelin laki oli sellainen, että esikoisuus kuului hänelle. Mutta sitten saamme seurata tätä poikaparia ja saamme myöskin tietää, että äiti Rebekka ei oikeastaan pitänyt Esausta, vaan hän oli puolueellinen ja hänen lempipoikansa oli Jaakob. Ja nyt tämä äiti-poikasuhde ei kyllä joka suhteessa ole aivan terve. Ja niin sitten pikkuhiljaa tämä poika oppii äitinsä opettamana tosin kulkemaan epärehellisiä ja petoksellisia teitä. Ja niin hän sitten, kun Iisak oli tullut vanhaksi, kertoo luku 27, hänen silmänsä olivat hämärtyneet. Niin hän, että hän voinut nähdä, kutsui hän Esau vanhemman poikansa ja sanoi hänelle, poikani, tämä vastasi, tässä olen, ja hän sanoi, katso, minä olen tullut vanhaksi, enkä tiedä, milloin kuolen.
Ota siis aseesi, viinesi ja jousesi ja mene kedolle ja pyydystä minulle riistaa. Ja laita minulle herkku ruokaa, minun mieliruokani, ja tuo se syödäksin, että minä siunaisin sinut ennen kuin kuolen. Mutta Rebekka kuuli, kuinka Iisak puhui pojallensa. Ja niin Rebekka pojalleen Jaakobille sanoo, katso, minä kuulin sinun isäsi puhuvan. Ja niin edessä hän selostaa sitten isän puhetta siinä. Sitten Rebekka sanoo, kuule siis poikani, mitä mä sanon, ja tee mitä minä käsken. Ja nyt alkaa tämä näytös, jonka me ehkä tunnemme oikein hyvin. Hän menee sieltä hakemaan lampaan, sieltä laumasta, ja tuo sen. Ja Rebekka järjestää miehellensä lempiruokaa. Totta kai hän taitavana emäntänä pystyi siihen yhtä hyvin kuin Esau ainakin. Ja sitten käskee poikansa menemään isänsä luo valehtelemaan. Aivan karkeasti valehtelemaan. Ja valepuvussa hän sinne tulee, niin kuin tiedämme. Panee karvat käsivarsiin ja kaulan, jotta Iisak ei pystyisi häntä tunnistamaan. Ja Rebekka on vielä niin ovela, että hän pukee hänet myöskin Esaun vaatteisiin, koska hän tiesi, että Iisak tunsi varsin hyvin poikansa hajun. No niin, ääntä hän ei pystynyt muuttamaan, mutta senkin olisi tehnyt, jos siihen olisi pystynyt. Joka tapauksessa tässä suunnitellaan aivan selvää rikosta. Aivan selvää rikosta. Hyvin moraalitonta tekoa. Ja niin kuin muistamme, niin se onnistuu oikein hyvin. Hän tulee isänsä luo, hän valehtelee, hän on Esau. Iisak ei näe, mutta hän sitten yrittää sormillansa tunnistaa, ja niin hän siellä on se karvainen poika. Sekä niskat että käsivarret, vaatteetkin ovat vanhat tutut, niillä on se tuttu hajukin siellä. Ainoa, mikä häntä odoksuttaa, on se ääni, mutta eihän se vanhus nyt tiedä varmasti, että vaikka korvatkin olisivat vähän tulleet huonommiksi, että eihän tässä voinut olla täysin varma. Ja niin sitten ryhdytään toimiin. Hän antaa hänelle siunauksensa. Ja se merkitsee myöskin esikoisuuden. Israelissa tämä esikoisuus merkitsee hyvin paljon. Se, joka oli siinä oikeudessa, hän esimerkiksi perinnönjaossa, hän sai siinä kaksi osaa, missä toiset saivat yhden. Ja se saattoi olla hyvin merkittävä ero perinnönjaossa. Ja vielä ihme kyllä, Israelissa oli sitten se siunaus annettu missä tilanteessa ja minkä asian haarojen vallitessa tahansa. Kun se oli annettu, niin se oli peruuttamaton, niin kuin Persian laki konsanaan. Ja näin sitten hän siunaa häntä. Jumala antakoon sinulle taivaan kastetta ja maan lihavuutta. Jyviä ja viiniä yllin kyllin. Kansat palvelkoot sinua. Kansakunnat sinua kumartakoot. Ole veljesi Herra. Ja äitisi pojat kumartakoon sinua. Kirottu olkoon, joka sinua kiroaa, siunattu, joka sinua siunaa. Ja nyt sitten se on sinetöity. Hetken kuluttua tulee Esau. Ja nyt hän sanoo, nouse isäni ja syö poikasi riistaa. Kuka olet? Olen Esau, sinun esikoisesi. Silloin Iisak säikähtyi kovin ja sanoi, kuka sitten oli se metsästäjä, joka toi minulle riistaa, niin että minä ennen kuin sinä tulit, söin kaikkea ja siunasin hänet. Siunattu hän myös on oleva. Kun Esau kuuli isänsä sanat, puhkesi hän valittamaan äänekkäästi ja haikeasti ja sanoi isälleen, siunaa minutkin isäni. Mutta hän vastasi, veljesi tuli kavalasti ja riisti sinulta siunauksen. Veljesi tuli ja varasti kavalasti. Ja tässä me näemme jotain, joka siis on sitten vallinnut vuosituhansia.
Tuo ihmeellinen sisarusten välinen riita, joka saattaa puhjeta missä perheessä tahansa. Ja minä olen sitä joutunut seuraamaan hyvin monta kertaa. Ja tämä on ollut niin ihmeellistä, että jopa niinkin, että vaikka sisarukset ovat kokeneet pelastuksen, he ovat liittyneet seurakuntaan ja he ovat antautuneet Herralle, mutta tätä palaa elämästä he eivät ole luovuttaneet. He ovat jatkaneet sotaa kuolemaan saakka. Koskaan ei tullut sovintoa. Tässä kohdassa ei. Ihmeellistä. Ja nyt huomaatte siis, että tänä iltana Herran henki haluaa puhua meille jo tässä kohdassa, nimittäin, että oliko se niin, että se minun luovuttautuminen, oliko se vain osittainen vai oliko se kokonainen? Rehellisesti puhuen meidän täytyy tunnustaa jokaisen, että se oli alkuun vain osittainen. Tähtäsimme kyllä tuo kokonaiseen antautumiseen, mutta huomaamme sitten, että Jumala joutuu tekemään hyvin paljon työtä, jotta tämä antautuminen, luovuttautuminen tulisi kokonaan eheäksi. Ja sitten vielä, se tarvitsee uudistusta. Me muutumme aikaa myöten. Meidän persoonamme kehittyy ja muuttuu. Ja sitä mukaan, kun me muutumme, meidän olisi taas uudelleen annettavaa tämä muuttunutkin persoona Herran käyttöön. Joka tapauksessa minä olen ihmetellyt sitä juuri, että kristityt ihmiset saattavat jatkaa juuri tätä sisarusten välistä hurjaa riitaa aina hautaan saakka. Ja siitä voi olla hyvin pienestäkin kiinni. Joskus siinä on joku se valkoinen kalusto vain, tai oliko se moora kello, joka olisi kuulunut minulle, tai mikä se sitten oli, joka herätti sen kaunan, ja sitten sitä jatkettiin. Kateus syntyi. Ei haluttu suoda sitä tai tätä tuolle toiselle. Ja joskus tämä rakkaus riittää siis vain perinnön jakoon, eikä pitemmälle. Jos me todellakin olisimme kuolleet Kristuksen kanssa, niin meillä olisi aarre, joka olisi kalliimpi kuin jalokivetkin. Joo. Niin hän sanoi, oikeinpä häntä kutsutaakin Jaakobiksi, sillä hän on nyt kahdesti minut pettänyt. Esikoisuuteni hän minulta on vienyt, silloin kun hän kauppasella hernerokkaa muistamme. Ja nyt hän myöskin on riistänyt minulta isän siunauksen. Ja hän kysyi, eikö sinulla ole mitään siunausta minun varalleni. Ja Iisak siunaa häntä tällä ihmeellisellä tavalla. Katso, sinun asuinsijasi on oleva kaukana lihavasta maasta. Ja vailla taivaan kastetta ylhäältä. Miekkasi varassa sinä olet elävä ja palveleva veljesi. Mutta valtoimena kierrellen sinä riisut hänen ikeensä niskaltasi. Ja sitten tulee tuo jae 41. Ja Esau alkoi vihata Jaakobia. Ja mitä hän sanoi? Hän sanoi, että niin kauan kuin isä elää, niin pysyköön hengissä, mutta sinä päivänä, kun isä sulkee silmät, niin tuo poika sulkee silmänsä myös. Hän menee hautaa isänsä kanssa. Hän vannoo verisesti kostavansa. Tässä me näemme sen vanhan ihmisen luonteen aivan selvästi. Niin kirkkaasti Raamattu meille kertoo nämä asiat. Onko mitään kirjaa, joka tuntee ihmisen niin läpikotaisin? Paljastaa meidän aivan salaisimmat ajatuksemme ja tunteemme. Ei taida olla maan päällä. Rebekka saa vihjeä tästä vihasta. Ja nyt hän on punomassa juonia taas, totta kai. Hänellä on veli Laaban, Jaakobin eno, sinne sopii nyt lähettää poika pakoon, että toinen pääsee häneen käsiksi. Ja niin Jaakob sitten on pakomatkalla. Ja Iisak kutsuu Jaakobin luoksensa, ottaa häneltä
lupauksen, älä ota vaimoksesi ketään Kaananin tyttäristä. Vaan nouse ja mene Mesopotamiaan isoisäsi Betuelin kotiin, jota siellä itsellesi vaimo Enosi Laabanin tyttäristä. Ja Jumala kaikkivaltias, siunatkoon sinua, ja antakoon sinun tulla hedelmälliseksi ja lisääntyä, niin että sinusta tulee suuri kansojen joukko. Ja hän suokoon sinulle Abrahamin siunauksen. Niin Iisak lähetti Jaakobin matkalle. Ja kun Esau näki, että Iisak oli siunannut Jaakobia ja lähettänyt hänen Mesopotamiaan ottamaan sieltä itsensä vaimoa. Miten se nyt on sitten? Kun Esau näki niin, sillä hän oli siunannut hänet, käskenyt hänen ja sanonut, älä ota vaimoa Kanaanin tyttäristä. Ja että Jaakob oli totellut isäänsä ja äitiänsä lähtenyt Mesopotamiaan, silloin hän huomasi, että Kaananin tyttäret olivat hänen isälleen Iisakille vastenmieliset. Ja niin Esau meni Ismailin luo ja otti Mahalatin, Abrahamin pojan, Ismailin tyttären, sisaren vaimoksen entisten lisäksi. No niin, jätetään tuo asia sikseen. Ja nyt Jaakob on siis menossa Beer-Sheebasta Harraniin, ja tullaan päivän tekstiin. Pettäjä, valehtelija, rikoksen tekijä on matkalla nyt pakomatkalla ja näkee unta, kuinka Jumala tulee ja siunaa häntä enkeleittensä kautta. Yllättävää. Kerta kaikkiaan yllättävää, eikö totta? Ei luulisi, että Jumala voisi olla noin epäoikeudenmukainen, niin epämoraalinen, niin kerta kaikkiaan epämoraalinen. Kuinka Jumala voi toimia tuolla tavalla? Me kysymme näin. Mutta kuule, kun tämä on minulle evankeliumia, jollei Jumala olisi noin epäoikeudenmukainen, niin hän koskaan olisi päässyt minuakaan siunaamaan kuule. Takulla ei. Ja minä pelkään pahasti, että Pyhä Henki meitä kirkastaa meille oman kulkumme, niin me täällä ainakin jo yksi ja toinen joutuu tunnustamaan, että näin on hänenkin kohdallansa, näin on asianlaita hänenkin kohdallansa. Jos se olisi ollut kiinni meidän vanhurskasta vaelluksestamme, jos se olisi ollut kiinni meidän pyhyydestämme, jos se olisi ollut kiinni siitä, että me emme koskaan olisi langenneet mihinkään syntiin, hän sen takia olisi kutsunut meitä opetuslapsiksi. Niin. Eihän ainakaan minua olisi kutsunut. Lieneekö hän sinuakaan kutsunut? En ole aivan varma. Ja sitten vielä, Jumala tietää enemmän kuin me. Nimittäin näin pitkälle, kun mä julistan asiaa, niin tämä voisi olla erittäin miellyttävää sanomaa vaikka aivan maailman mielisillekin. Oi, tämähän onkin hyvä. Jumala on noin armollinen. Ei hän siis ollenkaan ota nämä pahat teot laskuun, eikä hän niitä muistele. Minä voin jatkaa siis elämän kulkua samalla tavalla kuin tähän asti, eikö niin? Synda på nåden sanotaan ruotsiksi. Tehdä syntiä ikään kuin vain armon tiliin. Näin, mutta ei Jumalan henki kyllä nyt meidät päästä näin helpolla. Meidän pitää nyt jatkaa tätä tämän Jaakobin tutkistelua. Ja täältä avautuu lisää näköaloja. Käännämme vähän lehteä tässä. Jaakob saapui nyt Laabanin luoon. Siellä hän sitten, Laabanilla on kaksi tytärtä. Ja siellä on Jaakobin harmiksi, niin se nuorempi tytär on rakkaampi ja kauniimpi kuin se vanhempi. Häntä hän haluaa. Hän myöskin pyytää tämän tyttären käden hänen isältään ja isä suostuu. Vietetään häät. Ja sitten kun herätään seuraavalla aamulla, niin siellä onkin väärä morsian sänky.
Nyt hän joutuu jo ikään kuin maistamaan vähän omia lääkkeitään. Itämaissahan usein on näin, että morsian ei näykään näissä häissä. Ja minä äsken hoksasin tuosta Raamatusta myös, kun Jeesus puhuu siitä, niin hän sanoi, että eihän hääkansa voi surra niin kauan kuin sulhanen on heidän keskuudessaan. Odottaisimme, että hän sanoi, että eihän se voi surra niin kauan kuin hääpari on heidän keskuudessaan, mutta hän sanoi, niin kauan kuin sulhanen on. Sulhanen vain siellä esiintyy ja näkyy, morsianta ei näytetä. Seuraavana aamuna vasta aviomies sai tietää, kuka siellä oli. Pettäjä joutuu nyt petoksen kohteeksi itsemme. Ja näin Laaban ovelana miehenä pakottaa tätä palvelijaa vielä uuteen palvelukseen 7 vuotta lisää vaan. Ensin oli 7 vuotta ja sitten taas 7 vuotta. Ovelasti hän asiat järjestää. Mutta sanotaan, että tämä rakkaus on niin aitoa, että se aika oli hyvin lyhyt Jaakobille. Ja siihen aikaan hän ehti sitten hommaamaan muitakin asioita. Hän on niin ovela taas Jaakob puolestaan, että ei hän sovi kiinteästä palkasta. Ei kukaan ihminen rikastu kiinteästä palkasta. Ei siihen aikaan ja varsinkaan ei nyt, kun varsinainen palkannostaja on valtio ja kunta, eikä se, jonka nimiin se palkka nostetaan. Mutta jätetään se juttu niin sitten. Niin se saatte siitä kuulla paljon enemmän, kun tulee vaalipuheita. Saatte aivan kylläksenne sitä kuulla, jos haluatte. Minä en lähde vaalipuhetta pitämään, minä en asetu ehdokkaaksikaan. Vaan kuullaan tätä hengellistä sanomaa täällä mieluummin. No niin, Jaakob tietää, että palkasta ei rikastu. Mutta sovitaan siitä, että sinä pidät sen malliset eläimet ja minä saan ne toisen malliset elukat. Ja nyt sitten hän järjestää niin ihmeellisesti, että hänellä on suorastaan siitoslaitos siinä ja hän järjestää niin, että hänellä rupeaa syntymään enemmän elukoita kuin varsinaiselle omistajalle. Ja tämänkin hän yrittää tehdä petoksella. Tämänkin hän järjestää aivan ovelasti niin, että hänen omat laumansa kasvavat. Ja Laabanin laumat eivät kasva sitä tahtia niin, että sen se enon tuonta kateus siinä kasvaa pikkuhiljaa. Ja taas ollaan inhimillisissä ympyröissä kiinni. Nyt siis appi ja vävy ovat vastakkain. Appi katselee hyvin karsain silmin vävynsä, joka on ollut niin ovella, että hän on järjestänyt asiat näin ja näkee, että nyt tuo toinen tulee rikastumaan ja saamaan vaikutusvaltaa liian paljon. Ja niin syntyy sitten viha. Mammonan takia syntyy viha. Silloin samalla tavalla kuin nytkin. Ainahan rahasta tapellaan ja kiistellään. Mammonaan se nostattaa sen hirvittävän sodan. Ja pikkuhiljaa tuntee Jaakob olonsa hyvin turvattomaksi. Ja tyttäretkin kokevat sen turvattomaksi. He ovat juonessa mukana. Lähdetäänkin pakomatkalle. Jaakob on pakomatkalla. Äitiin sidottu neurootikko, joka käyttäytyy epämoraalisesti joka suhteessa. Joka riitaantuu joka paikassa. Ei tule toimeen ihmisten kanssa. Nyt hän on pakomatkalla. Tällainen tämä patriarkka oli, kun hän joka istuu siellä taivaassa nyt Abrahamin ja Iisakin kanssa. Jumalalla on niin omituisia taipumuksia hankkeen itseänsä omituista ja seuraa, minun täytyy sanoa. Hyvin omituista seuraa. Ensin hän valitsee murhamiehen Mooseksen sinne. Hän joka tappoi egyptiläisen. Sitten hän valitsee sinne himomurhaajan Daavidin. Sitten hän ottaa joukkomurhaajan Paavalin Sauluksen sinne. Kuinka me voimme käsittää tällaista
Se on kyllä ihmeellinen joukko siellä taivaassa. Kyllä se ymmärtää, jos aivan rehelliset ihmiset eivät halua ollenkaan minä seuraamaan. Kyllä minä ymmärrän sen oikein hyvin. Se on aivan selvä näin. Mutta miksi Raamattu sitten ei ole ollut niin, nämä kirjoittajat, miksi ne ymmärtää ne sitten ainakin vaieta näistä asioista? Olisihan tämä kirja paljon siivompi, kun olisi vähän korjauksia tehty siellä täällä ja vähän jätetty pois kertomatta myöskin. Me huomaamme, että tässä on ollut kirjoittajan kättä on ohjannut pyhä totuuden henki. Mitään ei salata. Ja samanaikaisesti me luemme evankeliumia itsellemme jatkuvasti. Jatkuvasti evankeliumia. Me saamme kurkistaa vähän rakkauden ja armon syvyyteen. Jatkuvasti näin. Ja jatkuvasti syntyy meihin aivan kiitollisuuden aihetta. Me ymmärrämme jotain siitä Jumalan armon valtavuudesta. Mutta jatketaan taas tätä kertomusta hieman. Se ei ole vielä kehitetty huippuunsa. Sitten Laaban huomaa, että hän on lähtenyt karkuun. Ja kun Laaban oli mennyt keritsemään lampaitaan, niin silloin ne lähtivätkin karkuun. Ja siellä sanotaan vielä, että Raakel varasti isänsä kotiin jumalatkin. Tämä kertoo meille myöskin siitä, että se Jumalan palvelus ei aina ollut niin puhdasta. Profeetat joutuivat alituiseen käymään kamppailua epäjumalain palvelusta vastaan. Jatkuvasti taistelua siitä, että saadaan uskonto puhdistettua. Ja näin meidän muistutetaan siitä, että meidän pitäisi jatkuvasti elää uskon puhdistuksen aikaa. Omassa persoonassamme. Sillä meillä on niin helppo yhdistää toista meidän uskontoomme. Ja meidän, jota me emme siedä naapurissa, mutta omassa itsessä saatamme kyllä näitä kotijumalia kyllä palvoa pikkuhiljaa noin ja salaa. Meidän kannattaa todellakin tutkia omaa itseämme. Ja nyt sitten Laaban tulee ajaa häntä takaa. Hänellä on kyllä sotajoukko matkassa. Hän aikoo kostaa vävyllensä tätä moista rikosta, johon on syyllistynyt. Mutta silloin Jumala puuttuu taas asioihin. Antaa Laabanille unen ja sanoo, kuule, pidä huoli siitä, että et sano hyvää etkä pahaa. Anna pojan olla rauhassa. Hänellä on omat suunnitelmansa. Eikö tämä ole ihanaa? Jumala on omat rakkauden suunnitelmat jo pitkään ennen kuin meillä on mitään suunnitelmia seurata häntä tai antautua. Hänellä on pitkään omat suunnitelmansa, rakkauden suunnitelmat. Ja jos sinä olet täällä tänä iltana, joka et vielä ole elämäsi antanut Jumalalle, minä voin kertoa vain, että Jumala on antanut elämänsä sinulle. Jumala antoi henkensä sinun puolestasi, kuule. Olit sitten, tunsit itsesi kuinka syylliseksi ja jumalattomaksi tahansa, niin tämä on totta. Kristuksessa Jumala antoi itsensä sinulle. Hän on suunnitellut sinun elämäsi varten. Suunnitellut, että sinä tulisit täysin armoitetuksi. Saisit kokea jumalallisen rakkauden aivan pohjaan saakka. Ja toivoisin, että tämä sanoma nyt saavuttaisi sun sydämeen, että sinä tänä iltana lähtisi häntä pakoon.
Vaan todellakin sinä näkisit, että taivaan Isä on avannut sylinsä sinulle ja kutsu sinua kotiin. Tule rakas tyttäreni, tule rakas poikani. Kuule, jos sinä tietäisit, kuinka minun sydämeni särkyy, kun sinä et ymmärrä, kuinka sinua rakastan. Tule kotiin, että minä saan sulkea sinut sydäntäni vastaan. Näin Jumala julistaa sinut tänä iltana. Ja saat tästä, että aivan niin kuin huomaat, olit sitten Jaakobin tai Esaun tiellä, se ei merkitse mitään. Hänellä on rakkauden suunnitelma sinun elämäsi varten. Ja näin hän varjelee sinua myöskin vihollisiltasi. Hän lähettää enkelinsä suojaamaan sinua joka paikassa. Mutta varo, voi tulla hetki, jolloin sinä ylität sen rajan, johon enkelit eivät voi enää tulla. Sellainen raja on olemassa. Ja syystä se merkitsee sitä, että armon aika saattaa päättyä. Tämä on erittäin tärkeää. Minä tiedän eräästä ihmisestä, joka oli kokouksessa. Hän kuuli kutsun aivan selvästi. Hän tiesi, että hänen pitää tulla kristityksi, mutta ei tänä iltana. Mutta huomisiltaan hän ei nähnyt. Kotimatkallaan joutui kolariin ja siihen se elämän lanka katkesi. Minä en voi luvata sinulle mitään huomispäivää, mutta minä voin luvata sinulle Jumalan täyden armon tänä iltana. Voin luvata sinulle rakkauden ympäristön. Voin luvata sinulle Jumalan avoimen sydämen. Hän on ihmeellinen. Minä en ole koskaan katunut sitä, että minä annoin elämäni hänelle. Ainoastaan sitä, että se olisi saanut olla paljon eheämmin annettu, paljon aikaisemmin. No niin. Jaakob vihastui ja soimasi Laabaniaan. Tässä käydään aika kovaa sanaharkkaa kuitenkin, kun he tapaavat vävy ja appivaari, mutta se kuitenkin päättyy sovintoon. Ja niin hän sitten jatkaa matkaansa. Ja sitten tulee se vaikein kohta. Mutta Jaakob kulki tietänsä. Ja sitten hän saa tietää, että häntä vastaan on tulemassa Esau, ja hänellä on ainakin 400 sotilasta mukana joukossa. Silloin sanansaattajat palasivat Jaakobin luo ja sanoivat, me tulimme veljesi Esaun luo. Hän on jo matkalla sinua vastaan, 400 miestä mukanaan. Silloin valtasi Jaakobin suuri pelko ja ahdistus. Ja hän jakoi väen, joka oli hänen kansansa, ja pikkukarjan ja raavaskarjan ja kamelit kahteen joukkoon. Taas tämä ovela laskelmoiva Jaakob näkyy tuossakin, jolle ne pystyy koko joukkoa pelastamaan ainakin puolet. Ainakin puolet. Hän on strategi, aivan selvästi viisas ihminen strategi, mutta hän ei ole Jumalan ihminen siitä huolimatta. No niin. Ja sitten hän ajatteli näin, että jos Esau hyökkää toisen joukon kimppuun ja tuhoaa sen, niin toinen joukko pääsee sillä aikaa pakoon. No niin. Nyt hän on järjestänyt asiat tällä tavalla. Toinen joukko on tuolla, toinen tuolla. Ja sitten kerrotaan, että hän jäi yksinänsä toiselle puolelle, niin hän otti heidät ja vei heidät joen yli, ja vei sen yli kaiken, mitä hänellä oli. Ja Jaakob jäi yksinänsä toiselle puolelle. Ja nyt tullaan aivan tähän huipentumaan sitten. Silloin painiskeli hänen kanssaan muuan mies, päivän koittoon saakka. Ja kun mies huomasi, ettei häntä voittanut, iski hän häntä lonkkaluuhun, niin että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen painiskellessaan hänen kanssaan. Ja mies sanoi, päästä minut, sillä päivä koittaa.
Mutta hän vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Ja hän sanoi hänelle, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi, Jaakob. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel. Sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Ja Jaakob kysyi ja sanoi, ilmoita nimesi. Hän vastasi, miksi kysyt minun nimeäni? Ja hän siunasi hänet siinä. Tässä voidaan jäädä vähän miettimään, mitä tämä painiskelu loppujen lopuksi on. Ja mitä se sisältää? Mikä on sen sanoma? Tämä on se kysymys. Tässä kun puhutaan miehestä, muistaakseni on joku käännös, jossa myöskin puhutaan enkelistä. Ja sitähän se sanoma ilmoittaa, että tässä on kysymys. Jaakob painiskelee aivan taivallisia voimia vastaan tai niiden kanssa, miten me sanomme sen. Ja sitten ilmoitetaan hänelle, että tässä on Jumala ollut, hän on ollut tekemisissä Jumalan kanssa. Ja voittanut. Mikäs voitto se on, kun lonkkaluu särkyy ja hän menee siinä sitten ontuen pois? Mikäs voitto se on? Minä olen yrittänyt paneutua tähän. Nyt meidän on muistettava, että hebrealainen ajattelu ei siihen aikaan ainakaan pystynyt ilmaisemaan meille hengellisiä, eikä myöskin sielutieteellisiä asioita millään muulla tavalla kuin aivan konkreettisin kuvien. Ja tällainen kuva tässä on. Ja silloin minä kysyn, mikä on se mies, kuka on se mies, ketä hän edustaa, jonka kanssa Jaakob nyt painiskelee. Minulle on syntynyt tuollainen vastaus, se on hänen aito sisin minuutensa, jonka hän kohtaa tässä enkelin hahmossa. Ja mitä tämä silloin merkitsee? Se merkitsee hyvin paljon. Ensinnäkin tämä mies edustaa sitä aikuisuutta, jota hänessä ei vielä ole. Tämä mies edustaa sitä miehisyyttä, johon Jaakobin tuli kasvaa ja kehittyä. Ja sitten vielä, hänen oli pakko painiskella hirvittävien voimien kanssa, joista ehkä vaikein oli viha, johon liittyi kuoleman pelko. Vihan ja kuoleman pelon enkeli, joka tulee painiskelemaan hänen kanssaan. Sillä nyt hän on paikalla, hyvin ihmeellisellä paikalla. Ja miksi Jaakob ei tällä hetkellä turvaudu keinoon, johon oli turvautunut aikaisemmin äidin houkutuksesta? Miksi hän lähtenyt taas pakoon? Oliko hänen pakko nyt lähteä sitten Esaulta vastaan? Oliko hänen pakko lähteä kotimaahan? Eikä hän olisi voinut lähteä, ja olihan maailma suuri. Miksi hän lähtenyt pakoon? Jos olisi lähtenyt, niin Jumalan siunaus ei enää olisi häntä seurannut. Yksi asia on aivan selvä. Se siunaus, jota Jumala lupasi tässä päivän tekstissä, niin se olisi mennyt hukkaan. Ei Jumalan sanaa koskaan vaikuta mekaanisesti meidän elämäämme. Ei Jumala pysty vaikuttamaan mitään ilman, että hän saa meiltä persoonallisen vastauksen. Siinä eivät auta mitkään lupaukset. Ja minä voisin soveltaa tämän myöskin aivan seurakuntien toimintaan. Monta kertaakin on ihmisiä, joille tulee profetia. Sinulle käy niin ja niin, ja Jumala siunaa sinua näin ja näin. Ja tuo ihminen, joka kuulee sen profetian, hän istuu kädet ristissä ja kuulee ja ajattelee, Jumala, milloinkahan tämä profetia oikein rupeaa nyt täyttymään. Sinä olet luvannut minulle suuret siunaukset, sinä olet luvannut minulle elämän muuttumista, sinä olet luvannut kaikkea. Jumala, milloinkahan se oikeastaan rupeaa tulemaan?
Ja näin odotetaan näiden suurten profetioiden täyttymistä kädet ristissä. Eikä siinä tapahdu mitään. Ei ollenkaan mitään. Se jää tyhjäksi se lupaus, jolle minä lähde avautumaan ja tekemään työtä sen lupauksen toteuttamiseksi. Tehkää työtä pelolla ja vavistuksella pelastuksenne vahvistamiseksi. Sillä Jumala on se, joka vaikuttaa teissä kaiken, sekä tahtomisen että voiman. Hirvittävä ristiriita koko sanomassa. Jos Jumala kerran vaikuttaa kaiken, niin mitä pelkoa minulla on, mitä työtä minun pitää tehdä silloin? Jumala vaikuttaa juuri sen työn, jos minä olen kuulijainen. Ja jollei hän tätä työtä saa vaikuttaa, niin eihän vaikuta yhtään mitään. Se jää tyhjäksi sanaksi. Meidän pitää kohdata Jumala aivan sillä tavalla, että hän muuttuu meille kohtaloksi. Se on se, mikä tapahtuu tässä Jabbokin kahlauspaikalla. Jaakob, jos olisi lähtenyt karkuun, hänestä ei koskaan olisi tullut Israeliin. Hänen oli pakko nyt ymmärtää, että viimeinen raja on saavutettu. Ei enää yhtään askelta taaksepäin ja kaikki siunaus menee hukkaan. Tästä hetkestä eteenpäin kohtaamaan Esau tappelua, taistelua ja kuolemaa. Kuoleman enkeli on se hahmo, jossa tämä mies myöskin esiintyy tässä. Ja vain se ihminen, joka on tapellut ja taistellut itsensä aivan selvään suhteeseen kuolemaan, se ihminen löytää minuutensa. Kun minun vaimoni oli kuolemansairas 10 vuotta sitten suurin piirtein, niin silloin hän kertoo, minä jouduin selvittämään välini kuoleman kanssa. Ja vasta kun hän oli hyväksynyt sen tosiasian, että häntä ehkä haudataan ensi viikolla, vasta tämän jälkeen hän rupeaa toipumaan. Ja minä voin todistaa teille, että hän muuttui suuresti. Hänen identiteettinsä vai todellakin muuttui Jaakobista Israeliksi, jos minä käytän tätä kuvaa. Hän oli tehnyt tilityksen kuoleman kanssa. Samaa tilitystä Jumala vaatii juuri Jaakobilta nyt Jabbokin virralla. Siinä tapahtuu historiallinen käänne, sanoo ateistinen filosofi Gardavski jossain Prahan yliopistossa. Hän julistautuu ateistiksi, mutta sanoo, että tässä tapahtuu historiallinen käänne. Ihminen kohtaa voiman, jossa julistetaan niin suurta rakkautta, että se voittaa kuoleman pelon. Ateisti julistaa tällaista. Hyvin ihmeellistä. Aivan ihmeellistä. Minä epäilen, että tuo ateismi ei ollut aivan rehellistä enää. Minä epäilen suuresti. Ja. No niin. Siis Jaakob painiskelee siinä, ja nyt hän painiskelee myöskin pettäjä Jaakobin, neuroosi Jaakobin, valehtelija Jaakobin, pelokkaan pakenevan Jaakobin kanssa hän taistelee siinä. Ja mikä se voitto on, kun hän voittaa Jumalan? Hän voittaa kaikki nämä kielteiset piirteet omassa minuudessaan. Siinä se voitto on. Ja kuule, taistelu käy niin ankaraksi, että hänen lonkkaluunsa särkyy. Minä sanoisin näin. Tässä taistelussa Jaakob eheytyy. Tässä taistelussa hänet parannetaan tosi ihmiseksi. Ja tämä parantunut ihminen on tuo. Tämä parantunut ihminen on tuo. Näin käy tässä maailmassa usein. Jos me aiomme parantua kokonaan, saattaa käydä niin, että rakkauden täytyy meidät ensin haavoittaa. Se on täysin mahdollista. Kuinkahan olisi tänä iltana? Saisiko Jumalan henki ehkä lyödä meitä lonkkaluulla tai jollain muulla tavalla sen hinnaksi, että minä saan todellakin
ottaa vastaan sinetin siitä, että minä olen syntynyt taivaan valtakunnan jäseneksi, että minä annan sen vanhan ihmisen, minä taistelen sen vanhan ihmisen kanssa niin pitkään Jumalan voimassa, että mä voitan. Minä antaudun kokonaan. Aamen. Kiitos Herra. Sinun armosi on ihmeellinen. Kiitos Herra, että sinä kohtaat meidät todellisissa elämäntilanteissamme. Kiitos Herra, että sinä olet mukana siinä, missä me pelolla ja vavistuksella teemme työtä pelastuksemme hyväksi. Herätä meitä Herra tähän taisteluun, tähän kilvoitteluun. Ja Herra, me kiitämme sinua siitä, että siinä kilvoittelussa taivaan enkelit ovat meitä tukemassa joka puolelta. Ja Herra, jos täällä tänä iltana on joku, joka on seisoo oman elämänsä Jabbokin kahlauspaikalla, auta häntä, Herra, ottamaan tämän viimeisen askeleen, että hän antautuu kokonaan sinulle. Herra, me kiitämme sinua armostasi. Me kiitämme sinua rakkaudestasi. Me kiitämme sinua pyhästä hengestäsi. Me kiitämme sinua siitä, että olet kirkkosi perustanut maan päällä, että olet seurakuntasi Herra. Kiitos Herra, että sinä viet meidät voittoon. Herätä meitä Herra elävään kilvoitukseen. Aamen.